Joo, huomenta vaan. Nyt olisi niinku tiistai kello 7 aamulla. Mä varasin yhdestä varaosaliikkeestä tuollaisen kaksoisakkureleen. Mutta mä tarvin myös virtaa. Ja mä tarvin inverterin ja kaapeleita. Ja mä en tiedä noista yhtään mitään. Joten mä aion lampsia nyt ostohousut jalassa tonne alan liikkeeseen ja sanoa siellä olevalle asiakaspalvelijalle, että mulla on tällainen jääkaappi, myy minulle tähän akku ja inverteri, jotka sopivat. Kiitos. Lähdetään kyselemään. Mä en tiedä tästä tosiaan nyt yhtään mitään. Tässä mä jonotan. Mä oon siis itekin myymälä työssä tavallaan. Aina naurattaa, kun jengi venaa siinä niin kuin oveneessa. Ja nyt mä ite venaan täällä yhden varaosaliikkeen pihassa. Että se aukeaa, että pääsen ostamaan sen akun. Tuolta Konalan IKH:sta ei löytynyt sitä akkua, mitä mä tarvin. Sanoin, että huomiseksi saa, no huominen ei riitä. Mä joudun käydä ostaa sen nyt muualta. Noniin. Nyt on kaikenlaista härpäkettä hommailtu. Seuraavaksi lähdetään ihmettelemään, miten helvetin sinne asennellaan. Mistä vittu me päästään tonne sisään? Tuolta löytyi tollanen rööri, niin isketään siitä nyt läpi ja katsotaan, jos saadaan ongittua tuolta kabinetin puolelta. Vittu näitä kamppeita täällä. Onks se? Tuollahan se näyttäis oleva. Sitten yritetään silleen, ettei ihan hirveän monta muuta piuhaa revitä irti. Saisiko se jostain tuolta? Pitäisikö se vaan nyt ottaa ronskisti jostain tuolta ja sitten vetää jostain täältä kuromaton alta. Jostain täältä ja tuolta jostain. En tiedä mahtuuko tosta, mutta ei vittu, se tuli läpi. Voi persee. Vittu saa. Se on hyvä harjoitella kerran, niin toisella kerralla menee paljon helpommin. No mä vähän lasken kaapeliin. Vähän nafti. Mutta pitäisi ehkä vähän narauttaa isommaksi tosta, niin se siitä menee. Jotenkin nää on kyllä niin kettonen meininki, että nääkin saatana, kun ei ollut oikein kokoisia, niin pitää nääkin dremelöidä auki. On kyllä helppo asennus, kun on laitettu tää sänky jo tähän, niin tänne on kiva kempiä. Näin. Sitten tohon väliin tollaan pistetäänkö se niinku tohon. Varmaan. Tän takia pitää aina ostaa kaikkea 2, kun aina mystisesti hävii jotain, kun siinä vaiheessa kun on vähän väsähtänyt ja kyllästynyt, niin sitä äkkiä vaan siivoo kaikki johonkin ja sitten ei muista yhtään seuraavan päivän, että missä mitäkin muista. Nyt on toinen. Sitten paremmat todennäköisyydet, että ensi kerralla löytyy jompikumpi.
kun kaikkea joutuu säätää. Toki. Ei me... No menee. Meneekö se? No ei se vittu. On vittu sellaista säätää. Parannellaan vähän. Ei tarvi säätää, kun tarvii vaan niinku parannella. Laitoinko mä sen toisen? En edes muista. Mä sen laitoin. Ei se sieltä pois. Pitäis tää maakaapeli saada varmaan johonkin tänne. Sieltä samasta sitten tolle akun maakaapeli. Täällä näyttäisi olevan runkoa. Eli hierastaa tosta vähän maalia pois ja laitetaan tuohon paksumpaan kohtaan. Niin eiköhän se siitä johda hyvään lopputulokseen. Ja johtaa sähköä kai. En mä tiedä mitä se tekee, mutta maakaapeli. Alright. On sen verran hankala paikka taas, että sen sijaan, että mä tuolla itse porautuvalla ruuvilla haluan työstää tuota runkoa, niin mä pikku apureijan teen sinne, niin ei mene ihan niin jumpaksi. Tuosta. Tää tulee akulla. Raha. Releen maadotus myös tonne mukaan. Joo. Kumpi pää? Nyt onhan merkattu, että kumpi pää tulee seinään. Menetkö nyt vittu? Taas liian pitkä ruuvi vittu. Saatana. Joo. Koska aikataulu on tiukka, niin nyt ei ruveta mitään hirveät kotelointeja vääntää tuohon akkuhässäkkään. Siinä on nyt toi tällainen kehikkohomma. Sitten mä vedän sen kiinni tuohon takaseinään ja sinne taakse tulee vielä tuollainen palikka, niin ei se sieltä ainakaan nyt mihinkään niin pitäisi lähteä. Mä en vielä ihan tiedä, että laitaanko mä tuon inverterin niin pystyy vai sitten tonne taakse. Kyllä voisi olla vähän parempi, että siihen on helpompi pääsy. Mut sitten nuo kaikki johdot menee aina ihan mistä sattuu. Kun... En mä tiedä kuinka pitkä jääkaapissa on se virtajohto. Riittääkään se? Se olisi ehkä tulosta näin niinku jalkopää. Sängyn jalkopää. Ehkä se voisi vielä katsoa. Parasta mitä tällä budjetilla saa. Eväät jäänyt. Meneekö? Melkoista viritelmää. Saleja nääkin on ihan turhia, mutta tulipahan nyt laitettua. Mites tää nyt? Joutuu vähän... Ei vittu se lähti. Ai niin, väärä sun hahmotuskyky. Tässä. Vääntö on hurjaa. Hellure. Vielä ei ehkä kannata pultata kiinni näitä alustaa, kun ei tiedä räjähtääkö koko paska. Sais niinku tosta.
on varmaan tarkoitettu miinusnapla. No joo, kyllä. Ei mitään. Tosiaan nyt paljon viisaampana ymmärrän, että tässä olikin miinus- ja plusnavalle eri nämä adapterihässäkät. Joten meinasin syyttää jo varaosaliikkeen rahan kiiltosilmissä kuolaavaa ukkoa, joka nämä minulle myi. Mutta ei. Kyllä kapitalistiin voi luottaa. Heti tuntuu ainakin napakammalta. Noniin. Enpäs tiennyt, että noin avataan eri paksuisia. Eikä toikaan me pitää tosta ottaa. Nyt on vuoltu metritolkulla tänään tällä mattoveitsellä. Otetaan nyt sitten. Mä en tiedä onko tästä suojastakaan mitään apua, kun toi tulee tää hässäkkä tuolta kuitenkin ulos noin paljon. Mutta laitetaan nyt kun kauppaan kuuluu. Onko se nyt? Jos toi olisi kuin tossa. Nää on niinku näin. Nyt katsotaan syttyykö inverteriin valo vai räjähtääkö kenties koko naama. Kyllä. Meillä on virta. Aivan mahtavaa. Ihan tosi toimessa. Kato. Lähtee Devalttikin lataamaan. Perkelee. Taidan palkita itseni kylmällä virvokkeella ja laittaa ehkä noin kiinni sit vähän myöhemmin. Vielähän ei ole mitenkään niinku selvää, että lataako tuo akku sitten kun ollaan liikkeessä, mutta sen näkee ilmeisesti sitten. Mä luulen, että me otetaan silti mukaan toi ihan kaiken varalta tuo tupakan sytytin adapteri, jos tuleekin semmonen tilanne, että akusta loppuu juissi. Sitten vaan liitetään tuo koko homma sinne pääakkuun, starttiakkuun. Eikä siinä sitten sen kummempaa. Sitten olisi vielä pari pikkujuttua, jos päästäis vaikka ylihuomenna lähteä. Ihan hyvä siitä tulee vielä. Se vähän leikkuunestettä